Tämä esitelmä kertoo Kymenlaakson lottapiirin vaiheista vuosina 1921–1944. Esitelmän on koonnut Heini Kortesluoma vuonna 2026. Vuonna 1922 Kouvolan kirja ja kivipainon painama postikortti oli todennäköisesti Kymenlaakson lottapiirin myyntiartikkeli. Helmikuussa 1921 pidettiin Kouvolassa kokous, jossa perustettiin Lotta Svärd Kymenlaakson piiri. Ensimmäiseksi puheenjohtajaksi valittiin kouvolalainen Fanni Rikala. Lottatoimintaa oli ollut alueella jo vuosina 1919–1920, jolloin naiset toimivat muun muassa sanitääreinä suojeluskunnissa. Fanni Rikala oli aktiivinen järjestön toiminnassa ja toimi useissa luottamustehtävissä. Hänen miehensä Väinö Rikala toimi Kymin puutavarayhtiön metsänhoitajana ja kuului Kouvolan suojeluskunnan esikuntaan. Vuonna 1921 Kymenlaakson lottapiiriin liittyi 13 Lotta Svärd-osastoa. Näiden paikallisosastojen edustajat olivat paikalla piirin perustamiskokouksessa. Vuonna 1922 joukon jatkoksi saatiin Elimäen, Jaalan ja Myllykoski-Anjalan osastot ja vuonna 1923 Pohjois-Valkealan ja Vilppulan. Pohjois-Iitin ja Suursaaren osastot saatiin mukaan vuonna 1924. Anjala-Myllykoski-yhdistyksen toiminta oli niin aktiivista, että alueet jakautuivat omiksi osastoikseen jo vuonna 1925. Samana vuonna koettiin ensimmäiset tappiot, kun Kuutsalo ja Haapasaari lopettivat toimintansa. Kymin tehtaan paikallisosasto puolestaan kasvoi sitä tahtia, että vuonna 1926 Voikan kyläosastosta tuli oma paikallisosastonsa. Haapasaaren osastossa noustiin takaisin jaloilleen vuonna 1928. Samana vuonna toimintansa aloitti myös Kaunissaaren paikallisosasto. Hallan lotat kuuluivat ensin Kymin paikallisosastoon kyläosastona, mutta vuonna 1932 he perustivat oman osaston. 1930-luvun puolivälissä lottatoiminta alkoi toden teolla vilkastua kaikkialla Kymenlaaksossa. Inkeroisiin muodostui oma osasto vuonna 1934, kun se itsenäistyi Sippolan osastosta. Suursaaren osaston toiminta oli ollut jäissä vuodesta 1931 vuoteen 1935, jolloin toiminta taas jatkui. Vuonna 1935 Kymenlaakson lottapiirissä oli jo 28 paikallisosastoa ja niissä toimi yhteensä 4654 lottaa. Kymenlaakson suojeluskunta ja Lotta Svärd-piiri olivat ainakin 30-luvun puolivälin paikkeilla jäsenvahvuudeltaan suurimpia, suhteutettuna maakunnan koko väkilukuun. Seutu on ollut voimakkaasti teollisuusseutua, mikäli olisi voinut olla esteenä vapaaehtoisen maanpuolustuksen kehitykselle. Onneksi näin ei kuitenkaan käynyt. Kymenlaakson alueella oli 30-luvulla noin 130 000 asukasta, joista noin 4500 naista kuului Lotta-järjestöön. Kymenlaakson lottapiirin puheenjohtajia vuosina 1921–1940 olivat Fanni Rikala, Alli Eklund, Miili Huhanantti, Verna von Hersen ja Toini Rilanti. Vuonna 1935 johtokuntaan kuuluivat Lempi Sipari, Inkeri Ilmarinen, Aino Jääskeläinen, Ida Palin, Alli Eklund, Toini Rilanti ja Miili Huhanantti. Kymenlaakson piirijohtokunta kokoontui vuosina 1921–1928 Kouvolassa suojeluskunnan yleisesikunnan tiloissa. Vuonna 1929 kokoontumiset siirrettiin Haminaan ja vuonna 1937 taas Kouvolaan. Kokoontumisia pidettiin myös Kymin tehtaan rakennuskonttorissa. Vuonna 1935 Kymenlaakson piirin paikallisosastoilla oli omat puheenjohtajansa, jotka vastasivat osastojen toiminnasta. Ensimmäiset vuodet toiminta jakautui 3 jaostoon: lääkintä-, muonitus- ja varusjaoston lottiin. Vuonna 1924 perustettiin keräys- ja kansliajaosto sekä vuonna 1926 toimen- ja huoltolotat. Vuonna 1941 järjestön sääntöuudistuksen myötä muodostettiin keräys- ja huoltojaosto sekä toimisto- ja viestijaosto, jotka vastasivat muun muassa sotilaiden huollosta ja teknisistä tehtävistä.
Lotta Svärdin koulutuksen perustana olivat paikallisosastojen alkeiskurssit ja 2-viikkoiset piirikurssit, jotka olivat ensisijaisesti toimenlotille. Vuodesta 1927 alkaen järjestettiin myös kanslia- ja varuskursseja. 1930-luku oli Lotta-koulutuksen kulta-aikaa ja koulutusta tarjottiin myös iltakursseina. Vuonna 1941 koulutus keskitettiin paikallisosastoihin. Kymenlaakson piirin ensimmäinen piirikurssi pidettiin lokakuussa 1924. Kurssilla koulutettiin lääkintä- ja muonituslottia. Maaliskuussa vuonna 1935 piirikurssi järjestettiin muun muassa Vehkalahdella. Eturivin keskellä kuvassa on puheenjohtaja Hilma Lautala. Helmikuussa 1935 järjestettiin lääkintä- ja muonituslottien iltakurssi Myllykoskella. Tyttötyö alkoi Kymenlaakson piirin suurimmissa paikallisosastoissa vuonna 1932. Vuonna 1935 piirissä oli 506 tyttöosaston jäsentä ja vuonna 1940 jo 1881. Tyttötyön jaosto toimi jo lähes kaikissa Kymenlaakson paikallisosastoissa. Tyttötyön johtajana toimi Eeva Meriluoto vuodesta 1935 vuoteen 1940. Pikkulotat osallistuivat monipuolisesti lottatoimintaan ja heidän työiltoihinsa kuului valistusta, esitelmiä ja taitojen harjoittelua. Vuonna 1939 Kymenlaakson lottapiirin paikallisosastoihin kuului lukuisa määrä kyläosastoja. Kyläosastoja oli tuolloin 116 ja jäseniä yhteensä jo lähes 6000. Hallan lotat kuuluivat alkuvuosina Kymin paikallisosastoon, mutta vuonna 1932 perustettiin oma Hallan paikallisosasto. Hallaan kuului myöhemmin myös Sunilan kyläosasto. Virolahden Lottien talo, eli Lottala, sijaitsi Virojoen kylässä ja talo ostettiin syksyllä 1935. Vehkalahden Lottala valmistui Husulan Mustikkavuorelle vuonna 1934. Siihen oli säästetty rahaa oman rahaston muodossa aina 30-luvun alkupuolelta saakka. Kouvolan lotat päättivät lähteä mukaan Kouvolan suojeluskunnan oman suojeluskuntatalon rakennusprojektiin. Esikunta oli saanut suojeluskuntataloa varten tontin Törmäkorttelista. Nykyisin tämän tontin osoite on Valimontie 21. Rakennusprojekti alkoi talvisodan jälkeen, mutta tyssäsi, kun jatkosota alkoi. Lopulta kävi niin kuin kävi. Kumpikin järjestö jouduttiin lakkauttamaan vuonna 1944. Suojeluskuntatalon rakennusrahasto ja tarvikkeet sekä lähes kaikki muu omaisuus päätettiin lahjoittaa Kouvolan liikemiesyhdistykselle. Vuonna 1939 vihollisen hyökätessä Suomeen joutuivat Suursaaren, Lavansaaren ja Tytärsaaren paikallisosastot lopettamaan toimintansa. Vuoden 1940 lopussa Kymenlaakson piirissä oli 25 paikallisosastoa. Vilppulan paikallisosasto muutti nimensä Pohjois-Elimäen paikallisosastoksi. Vuoden 1940 lopulla Kymenlaakson piiri jaettiin Etelä- ja Pohjois-Kymenlaakson piireihin. Pohjoisen piirin puheenjohtajaksi valittiin Toini Rilanti. Pohjoisen piirin paikallisosastoja olivat Anjala, Artjärvi, Elimäki, Etelä-Iitti, Etelä-Valkeala, Inkeroinen, Jaala, Kouvola, Kymintehdas, Luumäki, Myllykoski, Pohjois-Elimäki, Pohjois-Iitti, Pohjois-Valkeala, Sippola, Vahviala, Voikkaa ja Ylämaa. Vuonna 1940 Pohjois-Kymenlaakson piiriin liitettiin Artjärven ja Luumäen paikallisosastot. Myöhemmin mukaan tulivat myös Vahviala ja Ylämaa. Sotavuosina perustettiin uusia kyläosastoja. Kuvassa Lottien kanttiini on lähdössä etulinjan joukkoihin Luumäen Lepopirtin pihasta kesäkuussa vuonna 1941. Etelä-Kymenlaakson piirin puheenjohtajaksi valittiin Heidi Henriksson. Etelän piiriin kuuluivat Haapasaari, Halla, Hamina, Kaunissaari, Kotka 1 ja 2, Kuutsalo, Kymi, Miehikkälä, Myrskylä, Porlammi, Pyhtää, Ruotsin Pyhtää, Sunila, Suursaari, Säkkijärvi, Vehkalahti ja Virolahti. Järjestön lakkauttamisen aikaan Etelä-Kymenlaakson piirissä oli melkein 5000 lottaa ja Pohjois-Kymenlaakson piirissä yli 5000 lottaa.